Hello, hello. Tästä tulee nyt pieni tarinapätkä, kun sairastuin aortan repeämiseen viime tammikuussa. Se oli tavallinen lauantai alkuilta, olisiko siinä 5-6 maissa, kun olin tuossa kaverin kanssa autoni luona avaamassa peräkärryn lukkoa, mutta se oli jäässä. Sitten kyykistyin ja edelleen yritin saada sitä auki. Niin iski kamalan kova kipu. Ihan valehtelematta sillä, että joku olisi jollain rautakangella pistänyt suoraan vattaa. Niin se oli ihan hirveetä. No, jouduin menemään hetkeksi maahan makaa, koska se kipu oli ihan sietämätöntä. Se ihan säteili tonne lapaluihin ja rinta lastaan. Tai tähän rintaan. Ja siinä sitten välillä vaihdoin paikkaa, menin auton takapenkille makaamaan ja koitin saada, että se suurin kipu siitä lähtisi pois, mutta ei. Mä siinä sitten sanoin kaverille, että sori, mä en pysty enää jatkaa, että katsotaan huomenna uudestaan. No, mä pääsin sitten sisälle. Ja siinä koitin vielä vähän aikaa maata ja odottaa, että jos se nyt vaikka vähän hellittäisi se kipu. Mutta kun ei hellittänyt. Otin puhelimen ja soitin hätäkeskukseen ja kerroin tämän tilanteen, että sattuu niin kovin vatsaan, että mä en pysty melkein hengittämään. No, sieltä tuli ensihoitajat sit aika nopeasti. Varmaan senkin takia, että tuo pelastuslaitos on tuossa ihan melkein nurkan takana. Ja ne sitten siinä tutkivat ja hutkivat ja teki mittauksia ja teki kysymyksiä ja josta sitten sieltä meidät ohjattiin menemään suoraan Tampereelle Taysin sydänsairaalaan päivystysleikkaukseen. Sitten joskus aamulla, tai en tiedä mitä kello mahtoi olla silloin kun heräsin. Leikkaus oli kestänyt jotain 2,5 tuntia tai jotain. Niin siinä herättyään sitten heräsin sydänsairaalasta Tokkurassa, mitä nyt yleensä kun tommosen suuren leikkauksen jälkeen on tehty, niin suuressa lääkkeiden vaikutuksen alaisena. En tiennyt sen enempää enkä kummempaa, että missä hitossa mä olen. Tiesin, että olin elossa. Sitten vähän myöhemmin minulle kerrottiin, että aortani oli repeytynyt ja olin tullut juuri oikeaan aikaan leikkaukseen. Ja siinä samalla sitten oli käynyt pieni aivoinfarkti tuolla pikkuaivoissa, josta mun sitten vasen käsi oli hieman veltto ja se vähän eli omaa elämäänsä. Ja
Ja muutenkin toi vasen puoli oli vähän niin kuin heikohko. Ja siinä myös sen sydänleikkauksen aikana niin laitettiin toi mekaaninen keinoläppä. Ja sitten vielä siinä sain uuden loppuelämän ystävän nimeltä Marevaan. No, siitä alkoi sitten lähes 2 kuukauden matka sairaalamaailmaan. Eli siinä mä olin sitten, olinkohan sitä jotain 10 päivää siellä Tampereen sydänsairaalassa. Ja sitten tuossa helmikuun alussa mut siirrettiin tonne Hämeenlinnan kuntoutusosastolle. Ja sitten vielä helmikuun lopussa niin siirrettiin tänne Forssaan Oskelle, eli osaamiskeskukseen vähäksi aikaa. Ja se vähän aikaa oli joku 2 viikkoa. No, kotiin mä pääsin, se oli 12.3. Vähän ennen kuin oli syntymäpäivät. Ja ajattelin jo, että joudunko synttäritkin viettää täällä sairaalassa. No, se kotiinpaluu eli siitä alkoi sitten toipuminen ja kuntoutus. Ja toipuminen ei ollut mitään nopeaa, mutta jokainen päivä toi jotain takaisin. Liikettä, ajatuksia, toivoa, kuntoutusta, INR-kokeita. Ja sitten oli vielä haavanhoito siinä samassa, kun mulla oli vielä nivusissa haavoja, jotka piti hoidattaa terveysasemalla. Että semmoista. Ja sitten vielä mä haluan tähän lopuksi sanoa, jos sinä tai joku sun läheinen kohtaa jotain näin äkillistä, niin älä epäröi hakea apua. Apua on olemassa ja sitä saa. Ja joskus myös on semmonen, joka antaa vertaistukea muille. Ei mulla muuta. Kaikkea hyvää.